Terveisiä Kansallisteatterista. Minulla on ilo ja kunnia tulla opettamaan teille ilmaisutaitoa. Niin kuin huomaatte, minun puheilmaisuni on hyvin kehittynyttä. Veressäni virtaa Ruotsin kuninkaan verta, nimittäin suvussamme on Ruotsin kuninkaan äpärälapsi, niin kuin ennen vanhaan sanottiin. Nyt ensiksi aloitamme äänen avauksia. Tellervo täti näyttää ensin. Mä pelkään, mä pelkään, mä pelkään. Reippaasti. Mä pelkään, mä pelkään, mä pelkään. Sitten otetaan ihan näitä ilmeitä ja eleitä, mitä näyttelijyyteen kuuluu. Katsokaapa tänne ja sitten toistatte sen. Esimerkiksi ihmetys. Hyvä. Sitten suuttumus. Hyvä. Minä menen nyt tänne estraadille, kun minä olen tottunut olemaan estraadilla. Olkaa te vähän aikaa siellä. Minä olen muuten esittänyt punahilkkamonologia, koska minun lavaikäni on 14 vuotta. Se tarkoittaa, että minä menen lavalla vaikka 14-vuotiaasta. 13-vuotiaasta en ihan enää mene. Mutta näin voin olla pieni punahilkka ja tehdä vähän tällaista estynyttä liikuntaa, niin tällä tavalla saadaan sitten jo aivan erilainen hahmo. Minä olen vähän sellainen koira, jossa on sivistystä. Minä en suostu esittämään hyvin brutaaleja henkilöitä, paitsi sitten semmoinen V-alkuinen monologi minulla on, jossa puhutaan sitten sellaisia aivan hurjia juttuja, mutta se on ihan luku sinänsä. Nyt menemmekin sitten yksilöihin. Tulepa sinä, tyttönen, sieltä. Sanotko, kun minä kuule olen niin hyvä näyttelijä, että minä saan näytellä ihan kuningasliiriä, niin minä sanon ensin tämmöisen repliikin, jos sinä voisit yrittää sitten sanoa sen. Hän onko siellä hän? Hän onko siellä hän? Todella hyvä. Tuon miekan mä tahdon. Tuon miekan mä tahdon. Kaikki muuten hyvin, mutta ma, koska se on vanhaa suomea. Tuon miekan mä tahdon. Tuon miekan mä tahdon. Ihmisen kasvu, sehän on jännää sillä tavalla, että ensin ollaan sylivauvoja, sitten ollaan sellaisia pienokaisia, sitten ollaan lapsukaisia, sitten ollaan nuorisoa. Mutta se huipentuma on varmaan sitten kuitenkin tässä, niin kuin näette, elämässä kiinni. Eli aikuisuus on se huipentuma. Niin minä haluaisin nyt vähän, että harjoiteltaisiin sitä aikuisena oloa. Näin me mennään, niin kuin aikuiset menevät. Oi maa me Suomi synnyin maa, sai sana kultainen. Ei Laakso, ei Kykkylä, ei Vettäranta rakkaampaa, kuin kotimaata puhjainen. Maa kallis isi. Sitten me harjoittelemme niijausta, joka luonnollisesti kuuluu vain tytöille. Niitähän on sellaisia poikia, jotka haluavat nykypäivänä niijata, mutta emme me suosi sellaista. Eli miten tytöt niijaisivat Tellervolle? Nyt 1, 2, 3 niijataan. Juuri noin. No niin, pojat. Joo, siinä on vielä vähän opettelemisen varaa, mutta se ei johdu teistä, vaan teidän vanhempienne täytyy opettaa teille sitten tätä kumarruspokkausta. Ja tietysti tarhassakin voisivat keskittyä tähän puoleen ehkä enemmän. No niin, lapset. Aikuiset me ruoan kanssa nautimme viiniä. Joskus tietysti minä otan teatteriesityksenkin jälkeen, kun se on ollut niin valtava jotenkin. Tiedätkö, se on niin sisältä kumpuava se minun tunnemaailma, niin sillä täytyy niin rauhoittaakseni ehkä puoli lasillista punaviiniä. No joo, mutta harjoitellaan vähän sitä viinilasin käyttöä. Se ei ole koskaan liian varhaista harjoitella. Kuvitellaan, että tämä on nyt jotakin viiniä. Ole hyvä, älä vielä ota sitä missään tapauksessa. Ota vaan kiinni siitä. Juuri noin. Eli pidetäänkö tuosta kiinni, pojatkin? Noin. Osaatteko pitää pinsettiotteella? Senhän oppii noin 8-kuukautinen vauva. Otetaanpa se pinsettiote peukalolla ja seuraavalla. Noin. Ja sitten kun otamme, niin emme ryystä, emme kauta liikaa. Muuten vaikuttaisi, että juo liikaa. Tuo ilme tulee minulla ihan luonnostaan. Nyt minä kerron teille
lapset sadun, jonka isoäitini, sisar Margit Grippenberg kertoi meille pitkänä perjantaina. Oi, minä muistan, kun minä synnyin, niin sanottiin, että prinsessa on syntynyt. Oma avioliittohan on ruokasali avioliitto, että meillä ei ollut yhtään lapsia. Meillä oli omat makuhuoneet, me halusimme tavata vain ruokasalissa. Se oli hyvin siistiä.